Työtön työllinen pääsee työttömyyskortistoon, mutta työtön taiteilija ei. Kaikki pohjoissuomalaiset taiteilijat ovat käytännöllisesti katsoen työttömiä. Kaikki eivät ole vähämielisiä, eivätkä kaikki aivan lahjattomiakaan. Hyvin toimivat kulttuurilaitokset edistävät kansanterveyttä ja ehkäisevät vähämielisyyttä. Eniten nykyisestä tilanteesta kärsivät huippulahjakkuudet. Luovat taidot eivät kehity eikä maailma avaru lestadiolaisia virsiä veisaamalla. Lestadiolainen maailmankatsomus jarruttaa pohjoissuomalaista kehitystä huolestuttavasti. Väite saattaa tuntua tässä yhteydessä mielettömältä. Se muuttuu kuitenkin varteen otettavaksi havaittuamme, ettei yksikään pohjoissuomalainen sanomalehti mielellään puutu asiaan. No. Enemmän sitten parin viikon päästä lehdestä. Saanko mä sanoa tuohon lestadiolaisuuteen jotain? Mä hoksasin, että mun äitin isä oli lestadiolainen maalikkosaarnaaja. Ja minä äitini poikana olen tietenkin lestadiolainen. Jos rehellisiä on. Tuli jansista. Lopullinen totuus, Janne. Tämä nyt ei ole mikään paljastus, olen ennenkin tämän myöntänyt, että vaikka nyt saatiin tämä kameralle, niin se on todistettu. Se lävähtää kuule joku ilta tuolta televisiosta, niin että näet itsesi siellä. Siellä tulee ihmettelemään tuon lausunnon jälkeen, kun se leviää, että sun rauhan yhdistys on tilaamassa sinulta ison määrän lauluja. Tai semmoisen ison sinfonian. Se on johonkin lehtiin opisi saksalaiselle. Jos on rauhaa. Se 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 on